Eilen oli todella suuri uutispäivä. Tässä Yle Uutiset, hyvää iltaa. Historiallisen uutisen päivä. Todos somos americanos. Muchos, muchos nachos. Eli Obama on aloittanut Espanjan alkeet. No ei. Ei, kysymys on oikeasti tästä. Kuuba ja Yhdysvallat ovat yllättäen ilmoittaneet täyskäännöksestä suhteissaan. Maat aikovat solmia diplomaattisuhteet mahdollisimman pian. Yhdysvallat siis lähentää suhteitaan Kuubaan ja kaventaa kauppasaartoja. Sen takia Obaman piti sanoa telkkarissa espanjaksi jotain niin lyhyttä ja yksinkertaista, että jenkit ei vaihda sillä välin kanavaa, kuten esimerkiksi olemme kaikki amerikkalaisia, todos somos americanos. Joka on tietenkin parempi vaihtoehto kuin esimerkiksi una cerveza, por favor. Una Cuba libre, por favor. Mutta eteenpäin. Salibandyn MM-kisathan päättyivät tuossa sunnuntaina. Kisojen finaalissa kohtasivat taas jälleen kerran Suomi ja Ruotsi. Ja pikku arvausleikki tähän. Arvatkaapa, miten kävi? Suomi pystyi pitämään Ruotsin kurissa aiemman kohtaamisen tapaan lähes kaksi erää, mutta hukkasi jälleen kerran kahden maalin johtonsa. Suomi hukkaa näitä johtoasemia matsissa, kun Ruotsin merivoimat hukkaa sukellusveneitä. Se oli just tossa, mihin se nyt hävisi. Mutta Suomen päävalmentajan fiilistä tämä tappio ei kuitenkaan tuntunut ihan hirveästi häiritsevän. Huikea seikkailu, mielettömän hieno matka, huikeiden ihmisten, mahtavien persoonien kanssa. Aina kun mulla on huikea seikkailu ollut, niin mä näytän yhtä innostuneelta. Se on mahtavaa, miten suu voi sanoa huikeeta, mutta kehonkieli puhuu Seppo Rätyä ja sanoo, että Ruotsi on paskamaa. mutta mihin tämä ottelu sitten ratkesi? Urheiluruudun asiantuntija löysi analyysissään ja tähän tappioon yhden selkeän syyn. Ei se huono peli ollut ja pikkusen kun pallo olisi pomppinut, niin olisi voinut tulla sitten voitto. Mun mielestä se vähän pomppi huonosti tänään. Tyyliin siinä oli Suomella paikka ja heti sen jälkeen pomppupallo, mitä Suomi ei saanut sisään, niin meni toiseen päähän ja sitten saatiin se pomppupallo sisään. Et se vaan välillä kyllä pomppii. Ja kaksi kertaa 2-0 tappioasemasta Ruotsi nousi voittoon. Miksi näin? No, mä tyhmä sanon, mä haluaisin edelleen sanoa, että se nyt pomppi huonosti. Jos se on siitä kiinni, miten se pallo pomppii, niin silloinhan salibandy maailmanmestaruuden voisi vaan ratkaista niin, että ensi kerralla mennään keskelle kenttää, pudotetaan pallo keskelle ja katsotaan pomppiiko se Suomen vai Ruotsin puolelle. Ja silloinkin se todennäköisesti pomppisi Ruotsin puolelle. Mutta viime viikon lopulla maailman valtiot kokoontui Peruun tekemään päätöksiä siitä, miten ilmastonmuutos ja mahdollinen ilmastokatastrofi estetään. Perussa Liman ilmastokokouksessa on saatu sovittua perustukset Pariisin ilmastosopimukselle. 190 valtiota pääsi sopuun tavasta, jolla ne ensi keväänä ilmoittavat kasvihuonekaasupäästöjensä leikkaamisesta. Okei, eli ei sovittukaan leikkauksista, vaan tavasta, joilla päästöjen leikkaamisesta ilmoitetaan. Toi on vähän sama kuin painonvartijoiden laihdutusseminaarissa oltaisiin päätetty, että edelleen saa syödä pullaa, mutta nyt sitä pitää ilmoittaa tekstarilla, kyllä. Mutta sopimukseen kuitenkin päästiin. Mihin se siis maailman maita velvoittaa? Maat saavat itse päättää, miten leikkaavat kasvihuonekaasujen päästöjään. Eri maiden leikkaustavoitteita ei verrata toisiinsa, mutta yhteisvaikutuksesta laaditaan arvio. Rikkailta mailta ei vaadittu sitovia rahoituspäätöksiä. Eli päätettiin porukalla, että keneltäkään ei vaadita mitään. Hienoa, mahtavaa. Siis tämä ilmastonmuutoksen torjuminen tuntuu olevan vähän niin kuin se työpaikan kahvihuoneen siivoaminen. Et se kuuluu kaikille, mutta ketään ei kiinnosta siivota, paitsi ehkä yhtä Ritvaa. Mun mielestä seuraavaan ilmastokokoukseen tarvittaisiin yksi nalkuttava Ritva, joka sanoo, että nyt ne kupit tiskikoneeseen tai tulee turpaan. Mutta sitten ohjelmassamme on vuorossa oikaisun aika. Ensimmäistä kertaa noin viikon uutisten historiassa me joudumme korjaamaan ohjelmassa esitetyn virheellisen tiedon. Viime viikollahan me kerroimme eräästä helsinkiläisestä joutsenasta. Helsingissä on löytynyt syyttävän näköinen joutsen. Kyllä. Ilta-Sanomien mukaan eräs mies oli istunut autossaan puhumassa työpuhelua, kun hänen autonsa kimppuun hyökkäsi kiukkuinen joutsen, joka, suora lainaus, tuijotti kuskia syyttävästi. Kyllä, siis ikävä kyllä tämän viime viikkoisen ohjelman jälkeen on kuitenkin selvinnyt, että kyseinen joutsen ei ole syyttävän näköinen joutsen, vaan oikeasti leppoisa. <tos->
Ilta-Sanomien mukaan kyllä. Paikalliset asukkaat jopa kuvailevat joutsenta ystävälliseksi ja kutsuvat häntä nimellä Bruno. No, nyt noin viikon uutiset haluaakin pahoitella. Edellisessä lähetyksessämme levittämme väärää luonnehdintaa Bruno Joutsenen luonteesta. Anteeksi, Bruno. Anteeksi. Sovinnon edellä me lähetämme Bruno sinulle tällaisen pussin suomalaista kuivunutta pullaa. Pistetään menemään sinne Herttoniemen suuntaan. Mutta siis, ansiohan tästä Brunon todellisen luonteen selvittämisestä kuuluu Ilta-Sanomille, joka lähetti paikalle toimittajan. No tämä on tässä päivittäin nyt ollut pari vuoden ajan, että sille on tultu kyllä Brunon kanssa hyvin tutuksi. Veneitä se käy ja nykimässä köysiä irti laiturista veneistä ja tulee veneellä, niin se tulee aina tielle keskelle ja se vaatii koko ajan hirveästi huomioon, että se on Brunon tehtävä näköjään. Mitä? Nykii irti veneiden köysiä ja vaatii huomiot. Ei se ole mikään lepposalintu. Sehän on mulkku. Bruno on mulkkujoutsen. Siis tästähän puuttuu vaan, että se käy lähimökkien lääkekaapissa puhkomassa kortsuja. Tiedätkö Bruno mitä? Mä otan tämän meidän lupaman pullan nyt takaisin. Sä et ole ansainnut tätä pullaa. Haluaa huomiota ja tekee tuollaista ilkivaltaa. Mä alan pikkuhiljaa luulla kuule Bruno, että sä oot anarkisti joutsen. Kohta varmasti paljastui, että kansallislintu Bruno oli mukana itsenäisyyspäivän rähinöissä. Näin. Kyllä. Joo. Ilman valpasta mediaa tämäkin olisi jäänyt selvittämättä. Pää!